No niin. Päivää YouTube-ottajat siellä kaikki, jotka katsottakaa näitä videoita tänään täällä taas Random kanava. Joo. Mä pyydän anteeksi hirveästi tätä Excel-faneilta, kun mä olin vähän pienempi silloin, kun mä tein noin sitä aina 9 kuukautta. Kun mä tein sen videon, kun mä olin silloin hirveä true Excel-fani. Halusin, että ne tekee lisää videoita, odotin niin paljon. Anteeksi, kun tein videon, että vittu lisää niitä videoita perkele. Niin anteeksi hirveästi, kun tein video, että teen lisää niitä Excel 80 lisää niitä videoita saakeli. Joo, mutta mä poistin ne kaikki, mitä te pyysitte. Olkaa nyt iloisia, poistin ihan kaiken. No oli se pakko kyllä poistaa, kun kaikki tuli vihaan niitä videoita, kun olin silloin aloittelija YouTubessa, kun näin Excel 80 videoita, niin tuli heti mieleen, että ajan paras YouTube. Mikä sensuuri tässä? Niin tuli heti mieleen, että oi nää ihan Excel parhaita. Pakko lisää videoita saada. No en oo enää semmonen. Toivottavasti tykkäsit, no en minä vielä, kun silloin kun te kaikki rupesi dislikeaa sitä, kun en tajunnut siitä, kun että ei siinä ole mitään ideaa tässä semmonen video, niin mä tein uuden kanavan, mutta en kerro, kun jotkut tuutte heti dislikeaa sinne saakeli. Niin, mä ehkä jätän sen ja jatkan tällä kanavalla. Oli tää mun ensimmäinen kanava. Suomen Random kanava, mutta oikea nimi tällä olisi kuulunut, että Tonsa. Joo, tää Suomen Random kanava oli tai UFO-saipaa. Ei. Niin joo. Toivottavasti tykkäsitte tästä ja antakaa anteeksi, kun jos pahoitin teidän mieliä tosta videosta, minkä olen tehnyt. Että oma mielipiteeni, se oli oma mielipide, että voisitteko tehdä lisää videoita Excel 80. Otin paljon kirosanoja siinä, voi. Niin, tää oli niinku tässä. Mä kiitän teitä, kun katsotte tätä videoa. Anteeksi siitä kaikesta, mitä olen tehnyt, että tehkää lisää videoita Excel 80, kun oli silloin hirveä fani. Nyt en ole mikään Excel 80 fani. Ja nyt kaikki dislikeaa sen takia, nyt olen Excel 80 fani. Joo, mutta moikka kaikille.